Savonlinnan seurakunta. Mielenkiintoinen elämä. Arvoisat kuulijat, tervetuloa taas Mielenkiintoinen elämä -ohjelmasarjan pariin. Viime keväänä teimme ison määrän haastatteluita. Kesälläkin niitä hieman on syntynyt siinä lomien keskellä. Ja nytten syksy, kun hiljaa ilmoittelee tulostaan, niin olemme taas uusien vieraiden kanssa Mielenkiintoisen elämän kanssa kasvokkain. Tänään olemme saaneet vieraaksi henkilön, jonka haastattelua on kovasti toivottu. Kiitoksia teille muutenkin palautteista, sitä on kiva saada ja se oikeasti otetaan huomioon, kun näitä ohjelmia tehdään ja suunnitellaan. Vuonna 1944 veljessarjan vanhempana Heinolaan maanviljelijä kotiin syntyi Marjokorven Jorma, joka täällä Savonlinnassa tunnetaan pappina ja emerituskirkkoherrana. Tervetuloa Jorma tähän ohjelmaan. Kiitos. Ja mukava, että pääsit. No, mukava oli tulla. Kun kesäkuussa ensimmäistä kertaa sinulle soittelin, niin puhuimme niitä näitä ja vähän vaihdoimme kuulumisia. Ja sitten kun kysäsin, niin lupauduit kyllä ohjelmaan, mutta ilmoitit, että olet vaimolle ja lastenlapsille luvannut, että heinäkuussa ettei mitään ylimääräistä. Miten se lupaus piti? No aika hyvin piti, joo. Ei mulla heinäkuussa ollut mitään kirkollisia toimituksia. Sinä olet jäänyt kirkkoherran tehtävästä eläkkeelle vuonna 2007. Kuinka paljon vielä sinua kysytään kastamaan, vihkimään tai hautaamaan seurakuntalaisia ja miten olet niihin pyyntöihin yleensä suhtautunut? No minä ajattelen, että kristittynä olemisesta ja pappina olemisesta ei jäädä koskaan eläkkeelle. Mutta en mitenkään tässä eläkkeellä ollessa ole etsinyt itselleni töitä, vaan paremminkin sillä mielellä, että jos työ tulee vastaan niin, ja mulla on se mahdollisuus tehdä, niin tartu siihen sitten. Eli olen mielelläni palveluseurakuntalaisia, kun täällä on paljon tuttuja ihmisiä ja perhepappina ollut monissa suvuissa, niin mielellään sitä sitten heitä palvelee niin kauan kuin vielä jaksaa. Sinä synnyit sinne Heinolaan silloin 1944. Silloin sota oli vielä maailmassa käynnissä ja Suomessakin osittain. Ja sinunkin isäsi jollakin tavalla oli kosketuksissa tuon sodan kanssa. Näkyykö teillä kotona millään tavalla se isän sotaa muistot ja se sodassa vietetty aika? No isä ei kyllä paljoa kertonut. En mekään osanneet oikein kysellekään häneltä, mutta kyllähän se lapsuuteen tietenkin sota-aika löi leimansa. Muistan, kun opin 4-vuotiaana lukemaan, niin ensimmäisiä kirjoja, jonka ehkä sitten 5-vuotiaana luin, niin oli Korpisoturit kertovat. Se oli tämmöinen tarinoita talvisodan ja jatkosodan ajoilta. Ja että kyllähän se aika hurjaa luettava olisi 5-vuotiaalle. Ja muistan, kun koulumatka kulki metsän läpi 2 kilometrin koulumatka, niin talvella, kun oli lumisia kuusia, kun aamuhämärässä ja pimeässä hiihti koululle, niin jotenkin tuli semmoinen tunne joskus, että onkohan tuolla lumipukuinen ryssä tuolla kuusikossa. No kun sinä synnyit sinne Heinolaan maanviljelijäperheeseen, niin muistatko niistä maatalon töistä ihan pienenä poikana, kuinka paljon ne vei niin kuin aikaa ja kuinka isoa osaa ne niin kuin näytteli siinä perheen arjessa? No kyllä, toki siellä oppi tekemään töitä. Muistan sitten noin jo nuoruusiässä nuorena, niin kyllähän kaikki kesälomat koulusta, niin ne oli tiivistä pellolla olemista ja aitojen rakentamista alkukesästä, lehmähakojen kunnostamista ja sitten tuli sadonkorjuutyöt ja heinäntekotyöt ja kyllä kaikessa tässä oltiin tiiviisti mukana. Sinä olet tullut papiksi tänne Savonlinnaan vuonna 1976, eli jo pitkä tovi ja eläkkeelläkin olet ollut pitkään, niin kuinka paljon sinulla on vielä
sukujuuria siellä Heinolassa ja onko sinulla sinne minkälainen yhteys tänä päivänä? No, nuorimmainen veli jäi siihen taloon isännäksi ja maanviljelijänä on tehnyt elää. Nyt siinä tosin on tapahtunut sukupolvivaihdos sitten, että kyllähän se lapsuuden koti siellä on ja jonkun kerran vuodessa yritän siellä käydä. Mutta ei muuten ole paljon suhteita sinne Heinolaan enää olemassa. Onneksi tie on hyvä, eikä matka ole ihan kohtuuttoman pitkä kuitenkaan. No ei. Tuossa kun Jorma pureuduin ennen tätä haastattelua tuohon sinun elämääsi, niin siellä tuli vastaan aika vahvasti sama asia, mikä on tullut vastaan myöskin monen muun haastattelun ihmisen kanssa tämän kevään ja kesän aikana. Eli nostit siellä esille vahvat nuorisoherätykset silloin 50-60-lukujen taitteessa ja tuntuu, että se on koskettanut aivan valtavan suurta joukkoa. Niin minkälaisia muistikuvia sulla on siitä herätyksen ajasta silloin 60-luvun alussa, kun niistä kerroit? No 50-60-luvun vaihteessa Heinolassa alkoi tällainen voimakas nuorisoherätys. Kävin siihen silloin Heinolan yhteislyseota ja meitä oli paljon koululaisia luokkatovereita, jotka kävivät sitten näissä hengissä kokouksissa. Ja monet tuli sillä lailla selkeästi uskoon. Itselläni se prosessi kyllä kesti parisen vuotta melkein ennen kuin jotenkin Jumala sai taivuteltua sitten. Että siihen asti oli pyrkinyt niin kuin pitämään rakoa hänen ja poispäin hänestä, mutta sitten uskoon tulo merkitsi sitä, että sen jälkeen halusi oppia tuntemaan läheisemmin ja löytää läheisempää yhteyttä Jumalaan. Me vaadittiin sähköposteja ennen tätä haastattelua ja se oli hyvin puhuttelevaa ja kirjoitit aika avoimesti sitten siitä omasta lapsuudestasi ja käytät siellä semmoista sanontaa, että sulla oli jo lapsena hyvin tämmöinen herkkä omatunto. Ja millä tavalla se niin kuin näkyy lapsena, koska kysyn sitä ihan sen takia, koska aika moni savonlinnalainen, minä mukaan lukien, niin sussa niin kuin huokuu semmoinen herkkyys edelleen, niin onko se herkkyys, mikä sinussa on Jorma tänä päivänä, niin onko se sitä samaa herkkyyttä, mikä oli vaikka 10-vuotiaassa Jormassa silloin ihan lapsena? No vaikea sanoa. Tietysti olen kasvanut uskovassa kristityssä kodissa ja ollut Jumalan sanan kanssa tekemisissä ihan pienestä pitäen. Ja meillä kotona kokoontuu lähetysompeluseuroja ja käytiin seuroissa ja kirkossa. Ja niin tämä tietenkin piti sitä omaa tuntoa valveilla ja sellainen Jumalan pyhyyden tunto on ollut mulla ihan lapsesta alkaen. Ja tietenkin sitä on rukoillut iltarukouksen hyvin, hyvin tosissaan, voi sanoa läpi lapsuuden ja nuoruuden. Et toivottavasti sitä herkkyyttä sitten ei ole tässä vuosikymmeniä mittaan päässyt paatumaan, että tämä Jumalan pyhyys ja asian vakavuuden tajuaminen se on, säilyy. Eli ihan hyvällä syyllä voi sanoa, että se kodin semmoinen vahva hengellinen perinne ja ne iltarukoukset ja varmaan myöskin esirukoukset, niin ne on kantanut sua ihan näihin eläkevuosiin asti. Kyllä, kyllä. Kiitollinen voi olla vanhempien esirukouksista. Nuorisoherätysten jälkeen sitten niin tuli tilanne, että kerroit tilannetta, jossa eräs henkilö oli todennut, että sinusta pitää tulla pappi, mutta ennen kuin se teologinen tiedekunta aukesi sinulle syksyllä 1964, niin en malta olla kysymättä, koska täällä Savonlinnassa sinut myös tunnetaan
uskaltaisiko sanoa intohimoisena musiikkiharrastajana ja kuluttajana ja myöskin soittajana, niin kerro, mitä tapahtui silloin 1963. Ei tullutkaan ensin teologinen tiedekunta, vaan tuli Sibelius Akatemia. Miten siinä sillain pääsi käymään? No, nuoresta alkaen ja melkein lapsesta alkaen oli soittanut innokkaasti ja pidin soittamisesta. Ensin harmonia soitin kotona ja sitten myöhemmin hankittiin pianoa ja rupesin ottamaan pianotunteja. Ja ajattelin itselleni elämän uraa sitten pianistina ja urkurina ja kirkkomuusikkonakin ehkä. Ja sitten kun pääsin ylioppilaaksi, niin menin armeijaan ja sieltä käsin sitten pyrin Sibelius Akatemiaan ja satuin pääsemäänkin sinne. En tiedä, onko tätä nyt sopiva kertoa, mutta elämäni suurimpia onnistumisia niin kuin pianistina on se, kun armeijassa rukin kurssilla 112 osallistuin ohjelmakilpailuun ja voitin ne kilpailut. Siinä tuli toiseksi Olli Laiho, joka myöhemmin tunnetaan hopeamitallivoimistelijana. Hän voitti voimistelua Tokion olympiakisoissa hopeamitalin ja hän esitti siellä ohjelmakilpailussa hienon taitovoimisteluohjelman. Ja kolmanneksi tuli sitten Claes Andersson, joka taas teki mittavan uran jatspianistina ja oli jo valmiina lääkärinä tuolla samalla kurssilla. Esittikö hänkin jonkun musiikkiesityksen? Joo, hän soitti jatsia sitten siinä ohjelmakilpailussa. No, Claes Andersson on jo nyt edesmennyt, mutta oletteko jälkeenpäin niin kuin palanneet aiheeseen? Onko sulla ollut mahdollisuutta? Ei ole kyllä tavattu sen armeijan jälkeen. No sitten vuonna 1964 syksyllä niin teologisen tiedekunnan niin kuin ovet aukesi. Ja kun kerroit tuossa alussa, että teitä tosiaankin kolme veljestä ja sinä niistä vanhempana niin lähdit teologiseen tiedekuntaan, niin tässä maassa on toinenkin kirkkoherra ollut, Lasse-Maria Korpi tuolla Pohjois-Suomessa, joka on sinun veljesi. Sinua hieman nuorempi, niin kun sinä lähdit opiskelemaan teologiseen tiedekuntaan, niin oletteko kuinka paljon velipojan kanssa jutelleet, että oliko se sitten esikuva Lasselle, että kun Jormakin lähti tiedekuntaan, niin minäkin lähden, vai kuinka paljon sillä isoveljen esimerkillä oli vaikutusta? No, tuskin sillä oli vaikutus. Lasse tuli hyvin voimakkaasti uskoa, hänellä oli selvä kutsumus jo heti koulupojasta alkaen että me ollaan sillä tavalla erityyppisiä persoonia kuitenkin, että mulle tämä kutsumus ei ollut ollenkaan selvä, vaan minä yritin vähän niin kuin kierrellä sitä. Ja jälkeenpäin ajatellen se hakeutuminen Sibelius Akatemiaan oli jonkunlainen yritys löytää niin kuin helpompi tie sillä tavalla, että kanttori on siellä seurakunnan selän takana urkuparvella, mutta pappi joutuu olemaan kirkossa edessä alttarilla ja kasvatusten seurakunnan kanssa. Ja sitten mulla oli tietynlaisia niin kuin estoja nuorena. Puhuminen oli vaikea. Minun oli vaikea kuvitella itseäni pitämässä puheita. Niin armoton jännittäjä ja ehkä sitä on vieläkin jonkun verran jäljellä. Tuo on niin kuin aika upeita, että sanot sen, koska varmaan aika moni ihminen, ja tiedänkin, joka tätä kuuntelee, niin jotka muistaa sut tosiaankin kirkkoherrana ja kappalaisena täällä Savonlinnassa, ajattelee, että ai meidän Jorma, joka on pitänyt lukemattomia puheita, niin, mutta se myöskin kertoo, että tuommoisen jännittämisen ja arkuuden kanssa niin voi mennä eteenpäin ja sitten voikin löytää itsensä ammatista, jossa ihan oikeasti joutuu puhumaan ehkä enemmän kuin koska aavistitkaan, niin onko se sinulle itsellesi ollut yllätys, että sitten kuitenkin siitä tuli ammatti? No, Jumala näköjään pystyy auttamaan ihmistä ja muuttamaan. Eikö siellä vanhassa testamentissakin Herra sanonut Moosekselle, joka valitti, että hänellä on kankea kieli, että kuka antaa ihmiselle suun ja kielen? Me tunnetaan, Jorma, toisemme aika pitkältä ajalta ja en malta olla kysymättä, kun sanoit, että olet arka ja vaikea puhuminen, niin yksi semmoinen asia, kun vaihdomme noita ajatuksia etukäteen, niin
sieltä nousee vahvasti, että tuota niin, eräs ihminen sun elämässä ja se on sun vaimosi Tuula. Teillä on yhteinen taival 54 vuotta yhteistä avioliittoa takana, niin pakko on kysyä, että miltä se tuntui silloin 54 vuotta sitten, tai ehkä vähän aikaisemminkin, olitko niin arka sitten Tuulan kanssa, että miten sen kosinnan kanssa oli, tai tällä tavalla, tuntuko se vaikealta silloin vai muistatko niitä aikoja? No kai, sitä oli niin rakastunut, että sitä rohkeni ujoutensa voittaa. Mehän oltiin molemmat ylioppilaslähetyksessä kristillisessä opiskelijajärjestössä aktiivisesti mukana siinä opiskeluaikana rinnalla, ja siellä me tutustuttiin niin kuin, ja istuttiin samoissa suunnittelutoimikunnissa, ja siellä se rakkaus sitten syntyi. Tulihan se sitten jossain vaiheessa sanottu, että olen sinun rakastunut. On jotenkin upea, kun ajatellaan, että yli puoli vuosisataa yhdessä. Sä kirjoitit valtavan kaunista, kun näitä sähköposteja vaihdeltiin tuosta Tuulasta ja siitä, että hän on ollut sun rinnalla kulkija, mutta myöskin aikamoinen tukija niin kuin papin työssä, kun ajattelee, että siinä joutuu usein elämä ja kuolema ja vaikeiden asioiden kanssa kasvukkain, niin jos ajatellaan sillä tavalla, niin uskaltaako, tai ootko koskaan miettinyt, että olisitko selvinnyt ilman Tuulaa näistä vuosikymmenistä niin kuin työn ja haasteiden keskellä, eli se Tuulan merkitys varmaan on ollut tosi suuri. Kyllähän on ennen muuta ollut esirukoilija, että hän on ollut hyvin uskollinen rukoilija. Ja tietenkin hän on sitten hoitanut sillä tavalla kodin, että mulla on ollut aikaa sitten seurakuntatyöhön. Ja niin kuin hän joskus sanoi, että kyllä siinä aika tiukilla on ollut, kun tätä sinun minuuttiaikataulua on yrittänyt seurata ja pitää. Siis kun oli sillä tavalla kokonaisvaltaisesti työssä ja aina menossa, niin ruuat piti olla pöydässä ajallaan minuutille, että aikataulut piti. Mutta sitä, mistä kunnioitan Tuulaa, niin on sitten se, että hänelle oli että on sillä tavalla avoimesti hänelle esimerkiksi saarnat luettanut yleensä etukäteen hänellä. Ja hän on tehnyt hyvin hyviä huomautuksia ja korjausehdotuksia. Samoin nämä lehtikirjoitukset, niin kyllä Tuula niitäkin on kritisoidut. Eli välillä on palauttanut sinut myös maan pinnalle. No niin, tämä on hyvä huomaa. Justiin nimenomaan palauttaa vaimon hyvä tehtävä on palauttaa maan pinnalle miehes. Kyllä, kyllä. Toi on ihan viisas neuvo ja uskon, että se varmasti toimii. Eli yli 50 vuotta ei voi olla millään tavalla niin kuin väärässä. No sitten opintojen jälkeen, sun elämä kulki sinne Helsinkiin tai jäit sinne Helsinkiin useammaksi vuodeksi töihin ja siellä oli sun vastuualueena myöskin lähetystyö. Ja kun tätä ohjelmasarjaa lähdettiin suunnittelemaan, niin meillä oli yhtenä tärkeänä niin kuin ajatuksena se, että nämä ihmiset, joita haastatellaan, heillä olisi joku yhtymäkohta lähetystyöhön. Ja sinut tunnetaan täällä Savonlinnassa myöskin vahvasti nimenomaan lähetyspappina. Kun tänne Savonlinnaan saavuit silloin 70-luvulla, niin kerropas hieman meille, minkälainen seurakunta oli Savonlinnan seurakunta. Tässähän oli ympärillä toinen seurakunta, mutta minkälaiseen seurakuntaan, Jorma, sinä perheesi kanssa tänne tulit? Minkälainen oli semmoinen ensimmäinen mielikuva? No tavattoman aktiiviseen ja elävään seurakuntaan ja nimenomaan lähetysseurakuntaan. Siis olihan se huikea yllätys, kun tänne tuli ja totesi, että täällä jo pelkästään Savonlinnan puolellakin on muistaakseni yli 20 lähetyspiiriä, taisi olla lähemmän 30 ja Säämiissä toinen mukama sama luku, että lähetysharrastus ja ihmisten aktiivisuus oli todella vahvaa Helsingin seurakuntiin verrattuna. Että siellä yksi tai kaksi lähetyspiiriä kokoontui Helsingissä ja täällä oli kymmenittäin niitä. Huikea kokemus oli sekin, että kun Helsingissä sai miesten piiriin ja miehiä kokoontumaan tilaisuuteen joku
korkeintaan 10. Ja menin Oronmyllyllä miesten päivillä, siellä oli 700 miestä. Se kontrasti oli huikea. Eli kuulijat, jotka eivät tiedä, missä Oromylly on, niin se on tuossa Parikkalassa monelle tuttu paikka. Se kontrasti tosiaan on raju ja myöskin Savonlinnan naapuriseurakunnat, josta kaikki olivat silloin itsenäisiä. Esimerkiksi Enonkoski oli hyvin aktiivinen ja sulkava ja tällä tavalla. Eli se lähetyksen aktiivisuus näkyy niin kuin myöskin Savonlinnan ulkopuolelle, eikö totta? Joo, olin pitkään Savonlinnan rovastikunnan lähetyssihteerinä ja lähetystoimikunnan puheenjohtajana, en puheenjohtajana vaan sihteerinä, ja siinä tuli seurattua sitten näitä tilastojakin. Ja kyllähän Savonlinnan rovastikunta oli ihan valtakunnallisesti ottaen aina yleensä siellä ihan, jos ei nyt mitallisijoilla, niin pistesijoilla ainakin sanotaan 4-5 parhaan joukossa. Ja Enonkosken seurakunta oli valtakunnallisesti yleensä aina ihan mitallisijoilla, joskus taisi olla ihan parhaankin tai vireinkin seurakunta koko Suomessa tilastojen mukaan. No jos katsot sitä 70-, 80- ja 90-lukua, vaikka niitä 3 vuosikymmentä, ja sun pitäisi sieltä niin kuin tuoda esille vaikka pari sellaista lähetyksen huippuhetkeä, mitkä on niin kuin koko seurakuntaa koskenut, niin mitkä on jäänyt sillä tavalla niin kuin kaiken vahvimmin mieleen? Siellä on varmaan lukemattomia tilanteita, mutta mitkä on sellaisia, mitkä nyt tulee ihan tällain nopeasti mietittynä, että näitä en unohda koskaan? Jotain isoja tapahtumia tai tilanteita tai vierailijoita, niin mitä sieltä niin kuin vuosikymmenten keskeltä nousee niin kuin mieleen? No Mikkelin hiippakunnan lähetysjuhla pidettiin, en nyt tarkkaan muista minä vuonna, se oli 90-luvulla, se varmaan oli Olavin linnassa, että sinne se koko linnan piha oli täynnä väkeä, siellä oli se liki pari tuhatta henkeä silloin. Ja myöskin Taiwanin työn, oliko se 50-vuotisjuhle, jossa oli vieraita paljon Taiwanin, sekin pidettiin Olavin linnassa, siellä oli satoja, tai varmaan tuhatkunta ihmistä paikalla. Nämä on näitä isompia tapahtumia. Muistan kyllä myöskin sen, että suunniteltiin Suomen lähetysseuran, tai siis lähetysjuhlien järjestämisessä Savonlinnassa, ja sieltä lähetysseuran edustaja Olavi Vuori muistaakseni, ei se ollut Olavi Vuori, vaan toinen Olavi, joka, en muista sukunimeä. Me käytiin mittailemassa tuota kirkkopuiston kenttää ja mitattiin hyvin tarkkaan ja todettiin, että teltta ei mahdu tähän. Ja tämä on niin ahdas kaupunki muutenkin liikenteellisesti, että tänne ei pystytä järjestämään lähetysjuhlia. Että se kova halu oli saada lähetysjuhlat Savonlinnaan, mutta sitten kaupungin pienuus tai ahtaus tässä keskustassa asetti rajoitukset. Ja ahtaus on tosi seikka, nimittäin minä ja moni muu olemme tuskalleet muun muassa tuossa kirkon kohdalla näiden paikutusalueiden pienuutta. Kirkko on suuri, mutta paikkoja on autoille siinä vähän. No siihen kun tulit tänne Savonlinnaan, niin olisitko koskaan ajatellut silloin 70-luvun puolessa välissä, että täällä ne aktiiviset työvuodet sitten kuluu ja sitten vuonna 2000 tulit valittua myöskin kirkkoherraksi, niin olitko ajatellut silloin perheessä kanssa, että tämä on se paikka ja koitko silloin vahvasti tänne asettumista vai olitko vielä vähän sillä lähtökuopissa, että katsotaan, miten tämä nyt menee ja ehkä sitten vielä johonkin muualle? Onko sulla esimerkiksi ollut ajatusta koskaan, että palaisit sinne kotiseudulle papiksi Heinolan päin? Että minkälaisia mietteitä siinä silloin oli? No, täytyy sanoa, että hyvin nopeasti kyllä kotiuduin tänne Savonlinnaan. Ja no, siinä vaikutti tietysti sitten, että puolisolla vaimolla on työpaikka, hän sai hyvän työpaikan täällä ja täältä, ja sitten lapset sai ystäviä ja kävivät koulussa täällä. Et ei mulle tullut missään vaiheessa niin kun semmoista, että pitäisi pyrkiä pois täältä. Ja ihmiset oli mukavia ja seurakunta aktiivinen. Ja tietenkin olen myöskin aika monen luonnonharrastaja, ornitologi, ja sillä tavalla tämä luonto on huikea tässä ympärillä ja Saimaalla. Kesämökkikin tuli varsin varhaisessa vaiheessa hankittua täältä, ja
Pihlajaveden rannalta ja sillä tavalla, että kyllä, kyllä hyvin syvästi olen juurtunut ja kotiseutuna nykyään pidän kyllä Savonlinnaa. Se on upea asia ja se kyllä sinusta näkyykin, eli hymy kasvoillasi kertoo, että olet nimenomaan kotona. Silloin vuonna 2000 sinut valittiin kirkkoherraksi isoon seurakuntaan. Oliko se lähtö kirkkoherran vaaliin itsestäänselvyys vai mietitkö sitä ja ajattelitko, että vieläkö sitä vai oliko se niin kuin luontava asia, tottahan toki. Muistatko niitä tunnelmia vielä silloin ennen valintaasi? No ehkä se oli aika luontevaa jatkumoa, kun tiesin, että olen pitkään täällä työtä tehnyt. Ja kyllähän aika moni jotenkin vetoskin siinä, että tokihan haet sitten kirkkoherran virkaa. Ja sillä tavalla, että työtoverit ja työkenttä sillä tavalla ennestään tuttua. Minusta on kyllä tärkeää, että pappi on pitkään samassa seurakunnassa, että hän tutustuu syvästi ihmisiin paljon ja osallistuu paikkakunnan elämään monella tasolla ja monella tavalla. Se on tärkeää papin työssä, jos haluaa olla seurakuntansa paimen. Se on hienoa, että sä käytät tuota sanaa paimen ja moni tosiaan mieltääkin sinut paimeneksi ja niin sen pitääkin ja kuuluu olla. Ennen kuin palataan vielä sinne niin kuin ihan ensimmäisiin niin kuin kohtaamispisteisiin tuohon lähetystyöhön, niin silloin kun sitten 7 vuotta toimit kirkkoherrana, 2007 jäit eläkkeelle, niin oliko se eläkkeelle jääminen kuinka vaikeaa vai olit siihen jo kuitenkin varautunut vai minkälaisia tunnelmia siihen pois jääntiin vuosikymmenten niin kuin jälkeen niin kuin No kyllä se oli helppoa siinä mielessä, että kirkkoherran tehtävä ja työ oli kyllä aika raskasta ja ylipitkiä työpäiviä ja työviikkoja ja se oli uuvuttavaa. Että kyllä mä koin suuren helpotuksen ja jäin eläkkeelle heti, kun siinä oli mahdollisuus, että en jäänyt roikkumaan. Mutta toisaalta sitten se eläkkeelle jääminen ei merkinnyt kuitenkaan minkäänlaista äkkipysähdystä, vaan että kyllä aika aktiivisesti olen sen jälkeen ollut seurakunnan vapaaehtoistyössä ja hyvin paljon tein alkuvuosina toimituksia, varsinkin hautauksia, ja olen niitä tehnyt ihan tähän päivään asti, että tuttuja ihmisiä on paljon, jotka kääntyvät puoleen ja pyytävät sukulaiset, että tulisitko siunaamaan. Ja monet muutkin toiminnat, vaunustyössä olen ollut aktiivinen, nyt eläkeläisenä olen ollut enemmän siihen aikaan. Ja myöskin miesten raamattupiiri, joka on ollut mulle raamattupiirit ja yleensä koko pappisvuosien läpi niin hyvin keskeinen ja tärkeä alue, niin siinä olen ollut mukana. Pysähdytään hetkeksi tuohon aunustyöhön. Se on asia, joka aina silloin tällöin esimerkiksi lehtien sivuilla on ja se näkyy myöskin Savonlinnan seurakunnan verkkosivuilla. Puhutaan aunustyöstä ja moni kuulija tietää, että aunus on tuossa Karjalassa, mutta miten sinä siihen hurahdit ja sanon ihan hurahdin niin kuin positiivisessa mielessä, koska tiedän, että tällä hetkellä sinun sydän on aika vahvasti siellä aunustyössä mukana ja olet merkittävästi siinä ollut, vaikka nyt tämä korona on sitä hieman hiljentänyt, mutta kerro hieman sitä aunustyön historiaa ja miten sinä itsesi löysit ja asemoisit siihen? No kun Neuvostoliitto hajosi silloin 90-luvun alussa, niin täältähän monet kristityt, maallikkokristityt kävivät siellä viemässä sinne avustusta ja raamattuja ja hengellistä kirjallisuutta. Ja se aunus tavallaan löytyi sitä kautta, että tietyt henkilöt kävivät siellä ja he kokivat siellä aunuksessa erityisen sydämellistä vastaanottoa ja siellä vedottiin, että tulkaa Suomesta, tulkaa sieltä Savonlinnasta tänne. Ja minut tavallaan niin kuin vedettiin mukaan, itse en ollut kiinnostunut erityisemmin Karjalan työstä ja Karjalasta.
Sitten vuonna 1992 järjestettiin ensimmäinen bussimatka sinne Aunukseen. Olitko siinä mukana? Oli se matkan vetäjänä. Joo. Sitten pyydettiin järjestämään tämmöinen ja meitä oli ihan täysbussillinen. Ja olihan se aika shokeraava kokemus nähdä se elintasoero ja se tavallaan ihan aineellinen puute, minkä keskellä ihmiset siellä eli. Ja siitä virisi sitten aikamoinen semmoinen avustustyö sinne ihan tavaran vientiä myöten. Mutta samalla siinä oli sitten myöskin tämä evankeliumin vienti. Siellä nimittäin oli jo alkanut tuolta Lappeenrannasta tuo Kyösti Malmi, joka oli Inkerin kirkon palveluksessa diakonina, niin hän oli aloittanut siellä niin kuin seurakuntatyön ja kokoamaan kristittyjä sanan äärelle. Ja sittenhän siellä seurakunta syksyllä 1992 rekisteröityi jo itsenäiseksi seurakunnaksi ja alkoi niin kuin kiinteämmin tämä työ. Käytiin siellä auttamassa Jumalan palvelusten pitämisessä. Ja aluksihan se oli hyvin suomenkielistä vielä se työ. Siellä asui paljon tätä inkerilaista taustasta väestöä, joka osasi suomea. Mutta nyt vuosien varrella niin se on muuttunut kyllä ihan venäjänkieliseksi. Että se suomalainen väestö on kuollut pois tai tullut tänne Suomeen paluumuuttajana. No, jos jätetään tämä korona nyt sivuraiteelle, joka tähän meidän olemiseen ja elämiseen on kaikkialla vaikuttanut, niin tosiaankin, niin kuinka iso osa se aunustyö niin kuin näyttelee tänä päivänä Jorma Marjakorven elämässä ja miten, minkälainen porukka täällä Savonlinnassa siinä on niin kuin mukana? Niin kerro hieman siitä. No, vuosittain olen 2-3 kertaa käynyt siellä ja joka toinen vuosi on järjestetty bussimatka. Nyt viime vuodellekin oli jo täysbussinen lähtijöitä tiedossa, mutta sitten koronan takia jouduttiin se matka peruuttamaan. Että nyt en ole reilun puolentoista vuoteen käynyt siellä tämän epidemian takia. Ja tietenkin toivoisi, että täällä Savonlinnassa se joukko, joka tekee aunustyötä, olisi isompi. Että se on nyt kuitenkin meidän eläkeläisten varassa aika paljon, että sitä hiukan surru, että onko tälle jatkuvuutta ja tämmöistä uutta sukupolvea nousemassa, joka tästä ystävyysseurakunnasta siinä työssä olisi mukana. Tiedän, että se, että sun sydän sykkii, lähetystyölliset sykkii myöskin lapsia nuorisotyölle. Näkisitkö sillä lailla, että koska menneinä vuosina toi aunustyö oli myös silloin jonkunlainen rooli nuorisotyössä, osittain niin kuin työntekijöittensä kautta, niin kun nyt olet paljon siellä Aunuksessa käynyt ja nähnyt sitä todellisuutta ja sen kaupungin elämää, niin voisiko siinä olla myöskin esimerkiksi tämän seurakunnan niin kuin nuorisotyölle jonkunlainen tulevaisuuden näky, että miksipä ei, koska matka ei ole ihan älyttömän pitkä. Mitä itse ajattelet siitä? No, kyllä sitä on yritetty ja on oltu yhteydessä nuorisotyöntekijöihinkin, mutta jotenkin ei siinä nyt ole syntynyt luontevasti semmoista yhteyttä. Onhan sieltä Aunuksesta ollut nuoriakin käymässä täällä Savonlinnassa, mutta jotenkin sitten ei ole syntynyt semmoista luontevaa yhteyttä. No, pienellä Jormalla on muistikuvia lähetystyöstä. Jos menet ihan sinne oman elämäsi niin kuin alkuun, niin mikä on semmoinen ensimmäinen muistikuva, että muistat, että joku on puhunut lähetystyöstä? Liittyykö se johonkin ihmiseen tai johonkin kertomukseen tai johonkin, niin mikä olisi semmoinen, mikä tulee mieleen? No, kyllä se varmaan liittyy johonkin näihin lähetysompeluseurojen kokoontumisiin, jossa vieraili silloin tällöin lähettäjä. Muistan, että meillä kotona kävi tämmöinen Kiinan Kalle. Oliko se nyt Kalle Korhonen hänen sukunimensä, joka on Kiinassa ollut lähetystyössä. Ja oli niin hauskaa, kun lapsena ihmeteltiin, kun hän kirjoitti Kiinan kieleen meidän vieraskirjaa jonkun terveydeksi. Ja me aina ihmeteltiin sitä, että mitä hän tuossa mahtaa lukea. Ja no, sitten semmoisia, jotka kävivät kotiseurakunnassa, niin usein oli Tuure Vapaavuori. Ja hän hyvin lennokkaasti aina. Ja legendaarinen. Puhui lähetystyöstä ja kuvasi niitä tilanteita ja koulussa myöskin kävin vierailemassa tämmöisiä
kentällä olleita lähettejä, jotka mielenkiintoisella tavalla kertoi siitä, että kyllä se lähetys on ollut mulla toki ihan lapsesta alkaen mukana. Ja isä oli ja äiti olivat kyllä vankkoja lähetystyödystäviä ja lähetysseuran kannattajia. Muistan, kun ehkä 10-vuotiaana oli isän kanssa Helsingissä hengisen elämän syventymispäivillä ja me asuttiin lähetystalolla. Se vahtimestari Väinö Sarasuon luona oltiin, hän majoitti meitä, he olivat, minun isä ja hän oli hyviä ystäviä. Kun itse katsot niin kun nyt emeritus kirkkoherrana ja niin pappina ja tämmöisenä lähetyksen ihmisenä, niin mitenkä se lähetystyö niin kun parhaimmillaan voisi näkyä tänä päivänä vuonna 2021 vaikka Savonlinnan seurakunnassa? Mitä niin kun kaipaat sieltä vanhoista ajoista, sanotaanko 70, 80, 90-luvulta, ehkä 2000-luvun alussakin, minkä haluaisit siirtää tähän päivään? Ja kun varmaan olet miettinyt näitä asioita, niin mitkä on sellaisia, mitä toivoisit, että ne olisi vahvemmin niin kuin esillä ja näkyisivät? No toivoisin, että lähetystyö läpäisisi kaikki työmuodot, niin kuin se aikanaan on läpäissyt. Muistan, nuorisotyössä esimerkiksi oli lähetys aina hyvin voimakkaasti esillä ja nuorisotyön piiristä on sitten lähtenyt lähetyskentälle Tuomo Käyhkö ja Jonte Heiskanen ja sillä tavalla. Että jotakin samanlaista sitä kaipaisi, että olisi edelleenkin ja samoin lapsityössä ja tämmöiset lähetysnäyttelyt, joissa koululaiset vieraili niin seurakuntakeskuksella, ne oli ihan melkein joka talvisi ennen vanhana. Ja se oli ihan hyvin aktiivista ja lähetystyön yhteyksien pitäminen kaupungin muihin, lähinnä nyt koululaitokseen ja varhaiskasvatukseen. Ja sitten sitä, mitä on joskus nyt surrut tässä, kun käyn kirkossa, että meillä ei suinkaan läheskään joka kerta esirukouksessa muisteta lähetystyötä ja nimikkolähettejä. Että siitä toivoisin, että se olisi ihan joka sunnuntainen tapa, että nimikkolähettejä lähettien puolesta rukoillaan ihan nimeltä mainiten. Meillähän on tietysti suuri joukko heitä, mutta niitä voisi, ei välttämättä kaikkia tarvitse joka jumala, vaan sitä voisi jaksotella, että vuorotellaan ja vaihdellaan näitä nimiä. Mutta että sillä tavalla edes tulisi tietoon seurakunnalle, ketkä ovat nimikkolähettejä. Joo, tämä on tärkeä viesti, koska tiedän, että tämän seurakunnan moni työntekijä myöskin näitä ohjelmia kuuntelee. Ja se, että kun se tulee entisen kirkkoherran suusta, niin sillä on myöskin tärkeä viesti ja se kannattaa kuunnella. Mulla on tuossa pieni lista. Siellä on tämmöiset maat kuin Viro, Israel, Pakistan ja Thaimaa ja myöskin Taiwan. Ja ei tämä lista ole niin kuin omasta päästä ihan keksitty, vaan sä olet myöskin sillä tavalla hyvin poikkeuksellinen teologia ja kirkkoherra, että tämä rakkaus lähetystyöhön on sua kuljettanut vuosikymmenten aikana eri maihin tutustumaan siihen lähetystyöhön, mitä se sitten konkreettisesti siellä kohdemassa on. Jos sun pitäisi joku tämmöinen ulkomainen kohde, missä oot vieraillut, niin nimetä, mikä on tehnyt suhun kaiken suurimman vaikutuksen, niin mikä se näistä olisi? No ehkä se oli Pakistan silloin 80-luvun lopussa, kun olin Mikkelin hiippakunnan opintomatkalla Pakistanissa ja kierrettiin siellä näitä seurakuntia, kristittyjen ryhmiä ja siellä tavattiin myöskin sitten Kontisen perhe ja Sirkka Rautiainen, meidän omat nimikkolähetit, ja he oli meidän oppaina ja kuljettamassa. Mutta se jotenkin se pakistanilainen tai muslimiyhteiskunta ja kristityt siellä köyhänä vähemmistönä, niin se oli aika puhutteleva kokemus ja kuitenkin miten uskollisia he olivat ja palavia uskossaan. Minkälaisella mietteellä sä oot nyt seurannut ihan päivän uutisia, kun tätä haastattelua tehdään, niin eletään elokuun puoliväliä. Ja tällä hetkellä niin kuin
pääuutislähetykset täyttyy tästä Afganistanin tilanteesta. Ja tietysti moni miettii, että miten tähän on tultu ja mitä olisi pitänyt tehdä toisin. Ja tiedän, että olet myöskin läheltä seurannut tätä maahanmuuttajakysymystä ihan kotisohvalta ja sitten muutenkin konkreettisesti. Niin minkälaisia ajatuksia sussa herättää se lause, kun monet seurakunnat kokee niin, että lähetystyö on tänä päivänä tullut kotiovelle tämän maahanmuuton kautta, niin miten siihen pitäisi suhtautua ja parhaimmillaan sitä seurakunnan työtä ja resurssia kohdentaa? Miten sä näet, koska saattaa olla hyvinkin mahdollista, ei sunkaan toivottavaa, mutta kun siihen liittyy paljon ihmistä hätää ja kärsimystä, mutta minkälaisia ajatuksia sussa tämä maahanmuuttajien parissa tehtävä työ ja sen tärkeys herättää? No se on ehkä Jumalan antama mahdollisuus tavoittaa näitä muslimeja, jotka kun he tulevat tänne, ja se on kristittyjen velvollisuus. Minusta hienolla tavalla seurakunnat kyllä ovat ottaneet nämä maahanmuuttajat vastaan ja ryhtyneet luomaan kontakteja, pitämään rippikoulua ja niin kuin meillä Savonlinnassakin, silloin kun täällä oli se vastaanottokeskus, niin hetihän sinne luotiin yhteydet ja pyrittiin tekemään työtä. Näin toki pitää menetellä. Afganistanista sen verran, että siellähän on ollut pitkään lähetystyössä minunkin hyviä ja meidänkin hyviä ystäviä, että tunnen ja olen seurannut sieltä, voi sanoa, jo 60-luvun lopulta alkaen sitä työtä, mitä siellä on tehty. Ja nyt sieltä sitten on tullut paljon pakolaisia Eurooppaan ja tässä kun oli muutama vuosi sitten Ateenassa pakolaisleirillä tai siellä pakolaiskeskuksessa ihan tutustumassa ja tekemässä vähän työtäkin, niin siellä kuulin sellaisen asian, että Euroopassa siihen mennessä jo 20 000 afgaania on kastettu kristityksi. Että se lähetystyö, jota vuosikymmeniä on siellä suljetussa maassa tehty, niin nyt se alkaa niin kuin kantaa hedelmää tänne Eurooppaan muuttaneiden parissa, ja heistä tulee sitten evankelisteja ja todistajia ja omalle kansalleen. Että Jumala voi ihmeellisellä tavalla toimia ja käyttää näitä tilanteita hyväkseen. Eli se työ, mitä on tehty pitkään, tosiaankin vuosia, vuosikymmeniä, niin jossain vaiheessa sitten myöskin ne hedelmät näkyvät tavalla tai toisella. Tuossa kun me puhuttiin tuosta sun lapsuudesta ja siitä herkkyydestä ja arkuudesta ja opiskeluista ja perheestä ja avioliitosta ja rakkaudesta lähetystyöhön, niin tämän haastattelun loppuun en malta olla kysymättä. Ollaan nyt tosiaankin kääntymässä syksyä kohti ja monenlaista tekemistä ja toimintaa niin seurakunnilla kuin ihmisillä itselläänkin. Minkälaisilla ajatuksilla sä haluaisit, Jorma, tähän loppuun meitä kuulijoita evästää ja mikä sun sydämellä on juuri tällä hetkellä sellainen huoli taikka murhe tai sellainen mihin niin kuin toivoisit, että ihmiset kiinnittäisi huomiota? No jos lähetystyön asemaa seurakunnassa ja kirkossa ajattelen, niin lähetyskäskyhän on Jeesuksen tärkein käsky, ja Jeesus sanoi, että te tulette olemaan minun todistajiani maan ääriin saakka, että kristitty on kutsuttu Jeesuksen todistajaksi, ja uskollisuus tässä tehtävässä, niin se tuo siunauksen sekä henkilökohtaisesti että myöskin sitten seurakunta, joka on uskollinen lähetystyölle ja jossa lähetystyötä arvostetaan ja nimikkolähettäjä pidetään suorastaan oman seurakunnan työntekijöiden vertaisina, vaan etätyöntekijöinä, jotka ovat siellä etulinjassa, että heidät lasketaan niin kuin työntekijäkuntaa, niin semmoinen seurakunta kyllä on elävä ja saa siitä siunauksen. Puhuisin tämmöistä kuuliaisuuden siunauksesta Jeesuksen käskyllä. Sinä olet, Jorma, ollut kuuliainen sille näölle ja kutsulle, minkä oot hyvin nuorena saanut, ja se sitten sinut johdatti myöskin papin tehtäviin. Mä haluan kiittää sua tästä puhuttelevasta hetkestä, äärettömän tärkeitä asioita ja,
Ja tämä mielenkiintoinen elämä on sinua tosiaankin kuljettanut pitkään. Seurakunnan puolestani haluan toivottaa sulle ja sinun rakkaillesi perheelle, lapsille ja lastenlapsille oikein siunattua syksyä. Ja jatketaan taistelua lähetyksen hengessä. Kiitos.